Musta meidän kannattaisi levätä tänä yönä, koska me ollaan kuljettu siis varmaan kohta 3 päivää ilman, että me ollaan nukuttu yhtään. Kaipa sä oot oikeassa, mutta meidän pitää löytää Summer ja joulun tähti mahdollisimman pian, ennen kuin jotain tapahtuu. Niin, mutta kai me voidaan 1 yö levätä tai edes osa siitä. Niin, mutta lähdetään tosi aikaisin aamulla. Joo. Pitäisiköhän jommankumman aina vartioida tätä laukkua, koska no ei siellä ole mitään arvokasta, mutta me menetään tavallaan kaikki mitä meillä on mukana, jos joku vie sen tai jos se hukkuu jonnekin lumeen. No mä voin ottaa ekan vartioyön, ei mua ees, tai siis vartiovuoron. Ei mua ees nukuta niin paljon. Kyllähän uni teki tietenkin hyvää, mutta ehkä sä tarvit sitä enemmän just nyt. Sä voit nukkua aluksi ja sitten puolen yön kohdalla mä herätän sut, sopiiko? Joo, kiitti tosi paljon. Ei mitään. Toi on taas se kilpikone, joka antoi mulle niitä outoja varoituksiaan. Mitäkään se haluaa? 4 lähtee vain 4 petsiä lähtee suorittamaan tehtävää. Vain 3 hyöstä selviää. Toimi pian joulumaa. 4 lähtee vain 3 palaa hengissä. Pelasta joulu nopeasti. Mitä? Herätys. Se oli vähän muuta. Ai mitä? Ei mitään tärkeää. Joo, eli onko nyt mun vuoro? Joo, nyt on jo keskiyö. Okei, mä vartijan nyt tätä laukkoa kai loppuyön ja mä herätän sut aikaisin aamulla. Joo, niin ehitän etsiä Summeria ja joulutähtiä. Niin, hyvää yötä. Kiitos. Ei ole varmaan enää pitkästä matkaa. Niin. Hei, kato! Mikä tuo paikka on? Näyttää vähän luolalta tai joltain piilopaikalta. Se voisi piilottaa joulupukin tytärtä. Ja joulun koko sieluhenki juttu viitsin palloa tähteä. Pallo? No ihan sama. Summer on varmasti tuolla. Niin, ja joulun tähti. Mennään. Oota mua. Tää on säkkejä. Summer ja joulun tähti on varmasti toisessa noista. Niin. No. Toinen saattaa olla Ansa. Totta. Mutta. Kun me luotetaan. Niinpä. Hei, oota. Mä näin jonkun unen. Silloin. Vähän ennen kuin me lähdettiin. Siis siinä puhuttiin jostain säkeistä, mutta mä en yhtään muista. Jos sä et kerran muista, niin ei se varmaan ollut mitään tärkeää. Otan vaan nyt joku tästä. Tuu. Joo. Kannattaa vaikka yhdessä tuota säkkiä, se on sen verran painava. Siellä täytyy olla Summer ja joulun tähti. Jep. Ei se ainakaan tyhjä voi olla. Tällä tikarilla saan sinut helposti tapettua. Et pääse enää näkemään joulua, eikö pääse kukaan muukaan. Joku tulee, meidän pitää kiirehtiä. Joku on vienyt sen. Ha, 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 ha.